Moikka! Mä oon Alisa, 20-vuotias sisällöntuottaja Kajaanista. Ja tää on Kajaanista maailmalle. Tänään meillä on suuntana Kuopion matkus ja lähdetään kattoo, että mitä sieltä oikein löytyy. Let's go! Mua vähän jännittää. Mitäköhän me tänään shoppaillaan Lilian kanssa? Lilia, mikä fiilis? Hyvä. Täällä Kuopion matkuksessa on kaikki kaupat, mitä sä vaan ikinä voit tarvita. Tässä näette muuten meikäläisen lempikaupan täällä matkuksessa. Lisäksi täällä on ihan älyttömän paljon erilaisia ruokapaikkoja, joten jos nälkä iskee kesken ostosten, niin tänne vaan syömään. Sitten jos väsy yllättää kesken shoppailun, niin täällä on myös tämmöisiä penkkejä, jonne voi istua ihan vaan chillailee. Kannattaa myös ottaa huomioon ja pistää korvan taakse, nimittäin 14.8. on Matkusluupin avajaispäivä. Ja silloin täällä on muuten vilinää. Muistakaahan, että täältä Kuopion matkuksesta löytyy myös Ikea, missä on tunnetusti maailman parhaat lihapullat. Rankan, mutta ihanan shoppailupäivän jälkeen tullaan tietenkin tähän matkuksen viereen, Mäkkäriin. On kyllä jo nälkä. Onko sulla? On. Kommentoi alas, että mikä on sun lempikauppa matkuksessa. Tervetuloa ostoksille matkukseen!